että jos alkuseurakunnan apostolit eläisivät nykyajassa, niin he julkaisisivat sosiaalisessa mediassa tällaisia vainoaikajanoja, joita Torben on julkaissut. Tämän vainoaikajanan esittelytekstissä todetaan kummallisesti, että sivuston asiasisältö on vahvistettu todennettavissa olevilla todisteilla, mutta luottamuksellisuusrajoitusten vuoksi kaikkea dokumentaatiota ei voida näyttää avoimesti. Ja toimittajia, jotka ovat kiinnostuneita hankkimaan tarkempia tietoja asioista, kehotetaan olemaan yhteydessä Torbenin tiimiin yksityisesti. Tämä on mun mielestä erittäin hyvin kulttien ja lahkojen toimintatapaan kuuluva asia. Viimeisessä Torben-videossani noin 4 kuukautta sitten totesin näin. Mä uskon, että monien kulttien ja lahkojen johtajien tavoin Torben ei tule lopettamaan toimintansa Yhdysvalloista karkottamisen jälkeen, vaan hän tulee jatkamaan sitä jossakin muualla, saaden jälleen valheillaan ja manipuloinnillaan lisää uusia seuraajia, jotka pitävät häntä väärin perustein vainottuna Jumalan miehenä. Nyt näyttääkin vahvasti siltä, että Tanskan ja Yhdysvaltojen jälkeen Torben on siirtymässä latinalaiseen Amerikkaan. Äskettäin hän julkaisi Facebook-sivullaan seuraavan päivityksen, josta mä luen otteita. Auta meitä saavuttamaan latinalainen Amerikka. Liity joukkoomme ja muuta monien ihmisten elämää. Pyydämme tukeasi aloittaessamme työmme latinalaiseen Can you help us to reach Latin America? What we are going to do here in Last Reformation is that I'll put a link in together this video where you can go in and donate. Everything that comes in from now on to Christmas, that is the next week, are going directly to Latin America. The only place I've been until now in Latin America is Brazil. We could stand on the street and people came and got set free and filled with the Holy Spirit on the street and they were so hungry. The harvest is truly great and plentiful down there, but the workers are few. Join us in making a difference in Latin America. There is a link together with this video, or go to thelastreformation.com/donate. Eli Tanskasta toimintansa takia kritiikkiä saanut ja tästä syystä kotimaastaan Yhdysvaltoihin loikannut tanskalaisjulistaja, joka joutui Yhdysvalloissa vangituksi toimintansa takia ja joka toimintansa takia karkoitettiin pois Yhdysvalloista, näyttää